Olin niin väsynyt, että mä jaksanut enää asioida 10 eri viraston kanssa. Tuntui, että edessä oli vain rikkinäisiä tikapuita. Mutta mä tiesin, että ylöspäin oli päästävä. Vaimolla meni jalka. Siitä se kaikki alkoi. Siitä sitten ensin meni työ, sitten seurasi masennus. Kohta sitä alkoikin ongelmat kasaantua. Sitten alkoi riitely perheen kanssa. Velka alkoi kertyä, laskut jäi maksamatta. Tällaista. Mulla oli ongelmia koulunkaan, mutta tuntui, että ei porukoilla ollut oikein aikaa, kun niillä oli silleen niin paljon omiakin ongelmia. Meille suositeltiin tällaista perhekumppania. Sillä oli oikeasti aikaa kuunnella meidän asioita. Emme kyllä oltaisi mitenkään selvitty ilman sen apua. Pikkuhiljaa alkoi luottamus kasvaa. Tuntui kuin taakka olisi poistettu mun hartioilta. Mä aloin uskoa tulevaisuuteen taas. Perhekumppanin kanssa saatiin asioita oikeasti eteenpäin. Ja niiden monien rikkinäisten tikapuiden tilalle tuli vain yhdet ehjät tikapuut. Kerrankin oli joku, joka ei niinku aina kysellyt samoja juttuja. No, siksi mä sille aina vastasinkin, kun se soitti. Vuosi ennen tätä prosessia mulla ei ollut voimia mihinkään. Mut nyt, vuosi tämän jälkeen, mä oon palannut työelämään. Perhekumppanilla on ollut ihan valtava vaikutus meidän perheen elämään. Vaikka yhä haasteita, niiden kanssa eläminen tuntuu kevyemmältä.